kesäloman tunnelmia matkalta. Tänään mennään Vaarankylälle Paltamoon. Ja enää semmonen 400 kilometriä. Ja Urho, mitäs me tehdään Kajaanissa? Onnitaan, estitään aarteita ja timantteja. Urho, Mennäänkö kalalle ollenkaan? ei. Joo, ei. Joo, ei. Joo, ei. Joo, ei. Joo, talalle. Ei. Talalle. Joo. Tätä on enää vaan 400 kilometriä. 5 tuntia. Talalle. Ei mennä. Mennäänpäs. Ei mennä. Mennäänpäs. Ei mennä. Mennäänpäs. Ei mennä. Mennään. Ei mennä. Ja mulla ja Väinällä on sukelluskamat mukana, harppuunat mukana, kaikuluotaankin on mukana. Eli ehkä harppunoitua savukalaa tulossa. Ja on satanut sen verran, että juhannuskokko päästään polttamaan, jos joku on sen muistanut ja jättänyt. Hei Urho, me mennään kalalle, ei oo mitään hätää, Veikko vaan kiusaa. Veikko, sun ei oo joka reissulle pakko tulla kalalle mukaan. Sä voit jäädä Annun kanssa syömään karkkia. Ei se ole. Marju mun kanssa. No mä toivoisin, että sä, Veikko, lopeta kiusaaminen, veljen kiusaaminen. Matti Pyykkö sanoo tähän väliin, että pakkalaa! Ja heiluis niinku heinämies. Yes. Kiitos, jatkoa seuraa.